Tuosta vaan sulle ja tietä mulle. Tuolta sitten samaan suuntaan. Mennään siis siihen samaan kohtaan taas. Joo. Näin siihen. Otetta. No siis mennään ihan melkein kilvelle asti sama. Eli tosta oikealle ja läpi. Läpi siihen. Siis tonne. Joo. Sitten vielä molle. Sitten ei kilvelle, vaan mulle. Eikö sulle siis? Siis. Sulle. Sahtia. Ihan vähän reilu 100 ja sulle. Pääsee tähän. Joo. Ei tullut ihan. Onko se sitten? Se on varmaan tässä takana sitten. Capsella. Ja on jossain. Joo, on se jossain ollut. On se. No, se on no en tiedä. 8. Jotain siinä on ollut, nyt laita R. Onko Joo. tänne? Ihan vähän. Ei käy enää. Ei tästä saa kyllä se näkyy. Yli. Sitten sulle pyörii sieltä. Sitten sulle seuraava. Ja mulle etunen. Mulle. Suoraan. Joo. Sulle seuraava. Laitaan. Täälläkin vaan laitaa ja sieltä pyörii alle. Eli ihan täältä. Juu, mä sanoisin, että ihan perältä. Täältä leikataan sit sisälle päin. Enemmänkin. Ootas vähän pitää nyt tässä pidostaa. Olisiko se toi sitten 30? Tuli tosta seuraavassa alle. Tän yli ja seuraava etunen. Laitaan sulle. Sulle seuraava. Tielle sulle. Kuvioreassa vaihtopiste. Varmaan toi. Jatketaan suoraan. Tässä vaihto. Niin se saa eteen mennään kohta. Mitä tässä tapahtuu kohta? Lähdetään kohta johonkin, mutta ei ole ihan vielä, mutta 150 ne lähdetään. Onko se sitten ihan vaan toi tie? Tää on näyttelykin niin. Joo, alisemaan tää. Noin. 400 metriä tasan ja molla. Varmaan tää ei, tässä on varmaan ojakin. Joo, no sit sä olet kahden tästä. Ja mun puolelta sössään väittäisin ihan laita. Sitten pyörii täältä sulle. Käydään ihan kiinni. 65. Sitten lähdetään pois vasta täältä mielestä sulle. Koska nyt tullaan aika tästä. Olisiko se olikin 08 väärin? Ei, sit molle. Joo. Mulle tänne. Vastustaa 50 metriä vaihtopiste. Hyvä siihen hidasta itsekin. Nyt on 200. Eli vaihtopiste tässä. Ketään tolpan kohdalta lähdetään. Eli se on viimeinen vissi. Viime. On viimeinen. Kumma. Saako toi 5-3 varmista? No, laita vaan. Joo. Teillä suoraan. Kyllä. Koska se siitä jatkuu vielä tänne. Pyörii oikealle. Alas. Ja
tässä se nyt varmaan täältä tullaan laitaan, sitten lähdetään mulle päin. Ja sitten mulle tää heti kohtuullisesti lähtee näin päin. Joo. Sitten tässä lähdetään etuseen sinne. Joo. Tän pitäis sit kohta pyöriä sulle. Joo, laitaan. Ja mulle päin. 60 suunnilleen mulle etunen. Joo. Ja sulle. 60 kaartaa mulle, joo. Sitten parikymmentä kaartaa lisää. Siihen kyllä. Kiinnitetään toiseen tiehen. Mennään X:n yli kopin taakse. Oletko sulle päin pyörii täältä? Päin sulle päin ja sulle vielä. Joo, ja se pyörii mulle. Tästä ylitys. Seuraava mulle. Ihan 90 oppaa. Ottaa ton ikuisin. Sitten tullaan pois. Varmaan ostaa mulle. Kun ne ei ota niinku vielä. On meistä vaan ottaa niinku vasta tänne. Ja tää tulee nyt täältä takaa, joo, ja jatketaan sinne 55. Sitten sulle tämä. Ja ottaa sulle toi pussi. Mutta tää tullaan pihalle, niin vähän takaisin lähdetään sulle. Eli joo, pyöritään mulla menee niinku yli. Sitten sulle mulle mutka. Tullaan pihalle vaihtopiste. Jatketaan ihan laitaa. Jonkun verran vielä tästä. Se on toi seuraava sitten mulle jo. Mennään 20. No. Vuodella 70. Tää lähtee kaartaan. Jatkuu vaan tätä vielä. Sitten täällä ottaa sun puolemmaa ja sitten tästä siitä sulle. Se ja seuraava sulle. Kyllä. Laita. Sitten ottaa niinku ihan hetkeksi tielle ja heti seuraava mulle. Ja sitten sulle toi 90. Pyörii mulle. Ottaa sulle seuraavan. Ja jatkaa vaan tän pyörimisiä. Täällä pitkää loivaa mulle. Täältä etunen mulle. Tää aika paljon enemmän. Just se. Kavartaa mulle, tie jää mulle, menee vaan suoraan. Täältä mulle ja etunen mulle. Alle ja etunen. Otetaan laitaan. Mennään siinä 30. Otetaan pois laidasta. Jattiin.